niin, haloo. Eli Company of Heroes 2 beta-versio tässä pelailen ja yritän saada jotain aikaiseksi tehtyä tässä. Niin nyt lähinnä se pelin ideassa tässä taistelussa on se, että kerätään 500 pointtia, tai 500 pointtia on aloituspisteet, millä aloitetaan peli. Ja valtaamalla pääpointteja, niin saadaan vastustajalta tiputettua sitä pistemäärää. No niin, hyvä, aluksi yritin sellaisella taktiikalla, että tuosta kerään ainoastaan yhden ison iskuosaston ja sillä sitten hyökkään, kun se on täysin valmis. Nyt katsojat, ymmärtäkää se, että välillä minä tuossa videon aikana käännän tallenteesta sitenpäin, että näkee vihollisen silmin, mitä se venäläinen on tehnyt sodan aikana. Että erottakaa se, että itse pelaan tuossa noilla saksalaisilla joukoilla. Siinä se iskuosasto nyt alkaa valmistumaan, että 2 MG-tiimiä ja sitten pioneeritiimiä ja sitten siinä on panssarijääkäreitä ja sitten on tollanen yksi scout-kaari. Sekä löytyy PST-näköjä tykkiäkin siitä, että se kerätään valmiiksi ja sniperi tuli sinne, että lähdetään hyökkäämään. No niin, tässähän katsotaan sitten samanaikaisesti, että miten se venäläinen sinne ryhmittyy puolustukseen. Ja kun talvi helpotti, niin sitten lähti hyökkäys käynnistymään. Virhe siinä on se selkeästi, että yhdellä autolla, scout-kaarilla, lähdin hyökkäämään yksin. Mut vihollinen ei vieläkään reagoi siihen yksittäisen autoon, paitsi juurikin sai tankin valmiiksi. Ja tankillahan nyt on helppo tuhotakin scout-kaarit. No niin, sieltä tulee sitten tilannetta alkaa elämään. Panssarijääkäreillä onneksi saa noilla singoilla vaikutettua vaunuun ennen PST-tykin tuloa, ja PST-tykki tuo vaunu. Siinä vähän käännellään kamerakuvakulmaa. Venäjän hyötyhän tässä pelissä on se, että sillä saa nopeasti joukkoja massiivisesti tuotettua, mutta niiden iskuvoima ja teho ei ole niin hyvät tietenkään kuin saksalaisilla, että saksalaisilla ei ole määrällisesti niin paljon sotilaita, niin se perustuu sitten laatuun. Siinä korjataan venäläistä vaunua. No niin, eli se on selkeästi se tilanne, että kerätään taas uudestaan iskuosastoa, jolla lähtään sitten hyökkäämään jalkaväen voimin vihollisen vaunua vastaan. Eikä tästäkään taistelusta oikein tule mitään. Se PST:n merkitys on suuri. Sieltä näköjään tulee uudestaan PST-tykki. Paras sanois panssarijääkärin päivitettyä toi PST-ryhmä jokaiselle single. Siinähän vilahtaakin Katjuskan iskua, eli kuorma-auto, jonka lavalla on raketinheitin järjestelmä, jolla pystyy hyvin ampumaan epäsuoraa tulta. Latausaika noin 30 sekuntia, 45 sekuntia, niin voi aina ampua uuden lastin. Siinä on vähän tarkemmin. Katjuska. Erittäin tehokas ja hyvä tukemaan jalkaväen liikettä. Ja venäläiset kerää siihen näköjään vaunuja piiloon sillä aikaan, kun minä tuon ainoastaan yhden Stuk 3 vaunun siihen. Eli on päivitetty kakkosaseena konekivääri, muutenhan siinä olisi yksittäin se pääase. Mutta 2 vaunua vastaa aika heikko yksin. Onneksi sain samalla tuotu alueelle lisää PST-tukea ja pioneerilla korjattua tämän kyseisen vaunun. Kunnes se sitten tuhottiin, koska käänsi perseen suoraan vihollista kohti. Eli oma moka itsehän tässä johdan niin jalkaväkeä, niin vaunua kuin kaikkea mitä tällä saksalaisilla tällä hetkellä liikkuu. Eli pelissähän pitää kyetä sitten liikuttamaan eri määrä joukkoja monessa eri suunnassa ja samanaikaisesti tuottaa koko ajan lisää, että vaatii nopeaa näpyttämistä ja koko ajan reagointia siihen, että miksi tuo partio seisoo tuolla vai voisiko se tehdä jotain muuta. Siinä taas vihollisen näkökulmasta Katjuskaa, vihollisen vaunua ja käännän taas omaa kuvakulmaa, missä lähden partioilla hyökkäämään. Tarkoitus on tuo keskialueen pointti ottaa haltuun, jotta saan tikettejä itselleni enemmän. Pelistä sen verran, että 8 levelinen vastustaja itse on level 15, että
Omalla perusvanhalla taktiikalla olisi varmaan voitettu 20 minuutissa tämä, mutta nyt tämä meni reilu puoli tuntia. Eli oma taktiikkahan on se, että 3 eri suunnasta hyökkää pienellä voimalla koko ajan ja puskee eteenpäin. Nyt kokeilin vartavasten sitä Iiron suosimaa taktiikkaa, eli